Moi. Kello on 25:09 lauantai-iltana. Saatiin lapset nukahtamaan tossa. Ehkä 3 varttia sitten. Just ehdin istua sohvalle ja ottaa puhelimen käteen ja vastaan tuli somepyöräilyaktiivi Positiivi Temen postaus mikroretkistä. Siitähän iski hirveä tarve päästä metsään. Täällä sitä ollaan. Vaimo oli kiltti ja teki voileipiä sillä aikaa, kun mä pakkasin kauhealla kiireellä kamoja. Nyt pitäisi ajaa muutama kilsa tonne järven rantaan ja pistää leiri pystyyn. Korvelaapi. Täällä oli ennen laavu. Korona-ajan alussa oli vissiin sen verran paljon kokemattomia retkeilijöitä liikkeellä, että se palaa. Auringonlaskun taisi just missata, mutta katsotaan saisiko leiri pystyyn vielä valosaa aikaa. Nyt ollaan vähän jännä äärellä. Riippumaton laittaminen on peruskauraa, mutta mulla on uusi underkiltti, eli alushuopa, joka pitää lämmön tuolta riippumaton alapuolelta. Se on aina kysymysmerkki, että miten se asetetaan tuohon. Periaatteessa tiedän, mutta että sen saisi silleen, ettei jäisi ilmakanavia tänne. Jaha, siinä se nyt on. En muista, että olisin näin hyvänäköisiä leipiä syönyt kyllä retkellä pitkään aikaa. Sillä aikaa, kun mä odottelen, että toi vesi tosta kiehuu, niin eräs tubetähti sanoisi, että pannaania. Se vesikin kohta kiehuu. Kyllä huomaa, että tuli äkkilähtö. Ei ole edes lusikkaharukkaa mukana. Eka yö uuden underkiltin kanssa. Vähän mua nyt huolestuttaa, kun toi tuntuu, että se on liian suupussa tuolla jaloissa ja jalat putoaa sen ulkopuolelle. On mulla villasukat jalassa ja ei mene lämpötila pakkaselle. Eitä. Hyvää huomenta. Kello on 6:30. Pari kertaa heräsin yöllä. Alakautta ei tullut missään vaiheessa kyllä. Underkiltti toiminta. Isoin ongelma varmaan tää vanha Haaglöfsin pussi, missä tää huppu on vähän huono. Pään kautta taitaa haettu eniten lämmin. Nyt on vähän viile, 4 astetta lämmin. Ai ääkin. Haukotuttais. Aamupala laittaa. Tämä ei muuten ole mikään näin pakka bikepacking pyörän tutoriaali. Sen verran kiire tuli eilen, että oli aika luovaa pakkaamista. Olipa rentouttava olla yö metsässä. Kiitos Teemu inspiraatiosta. Ja kiitos videon katselijoille. Ja nyt laskeudutaan takas hälyihin. Lentokone huutaa. Autot huutaa moottoritielle. Sattupa sopivasti reissu myös rekka. Se on työpäivä huomenna.